paikoille Valli Toura. Hänen lähdetään vastaan. Hienoa aloittaa erittäin vahvasti. Mutta Rantaniemi estämään Kaneetti 2 ensimmäisellä radalla. Iskoo hyvin tasolla. Nousee kästämään Eero Rosramin. On todella hienoa, että Kaneetit ovat monen muukin lajin lisäksi pääseneet mukaan vapaaehtoisesti vielä tähänkin lajiin iskomaan. Ja taistelemaan sotilasliiton mestaruudesta. Tässä on Keurilla tällä hetkellä erotuossa soltaan vielä 3 metriä. Ja seuraavalla meni Rantaniemeen 6 metriä, kun 7,5 metriä jäljellä. Tässäkin keskinopeus hivenen yli 1,5 minuuttia 500 metriä. Ero tällä hetkellä Rantaniemeen 6 metriä. Hivenen kuitenkin on noussut nyt ykköseksi. Eli radalla 4. Kapteeni hänen tahtinsa on tällä hetkellä terävin ero kästämään 5 metriä ja 11 metriä Rantaniemeen. Eli Kaneetti 2 ero 7 metriä kästämään edusti tällä hetkellä. Sitten Kalle Kurvinen tulee kolmannesta. Hyvä Heikki! Jaksa! Vihreä johtaa tiukasti, kun on voimasta ohitettu. Ero kuitenkin nyt jo yli 10 metriä. Ero lisääntyy. Vielä vedot ovat rauhallisia, loppuasti vedettyjä. Kuten näette, hänen keskinopeus pyörii koko ajan vain reilu 1,5 minuutin puolella. Kun näin Rantaniemi Vielä jaksaa Heikki! 200 enää täysillä nyt! Anna mennä! Anna mennä Heikki! Jaksa! Anna mennä! Vielä! Mene! Seuraavana maaliin.